Nuorisovaltuusto on nuorten vaikuttajaryhmä, josta pääsee seuraamaan kaupungin toimielimiä ja jossa pääsee vaikuttamaan nuoria koskevissa päätöksissä. Nuorisovaltuusto koostuu noin 10 13-18-vuotiaista nuoresta, jotka kokoontuvat noin kerran kuukaudessa käsittelemään nuorten asioita. Vaikutamme ja otamme kantaa nuoria koskeviin asioihin ja tuomme nuorten äänen kuuluviin kunnallisessa päätöksenteossa. Pyrimme parantamaan nuorten vapaa-ajan vietto- ja harrastusmahdollisuuksia. Nuorisovaltuustosta valitaan edustajat kaupunginvaltuustoon, sivistyslautakuntaan ja tekniseen lautakuntaan. Ja sen lisäksi meitä löytää monista tapahtumista edustamassa joko paikan päällä tai sitten vaan taustajoukoista. Ja esimerkiksi viime kesänä me sponsoroitiin Summerstarttia. Nuorisovaltuustoon voi päästä kuka tahansa nivalainen 13-18-vuotias nuori, joka on hakenut 18.11. mennessä ehdokkaaksi. Valtuustolaiset valitaan vaaleilla, jossa äänestää Nivalan nuoret. Äänestyspisteet ovat vaalipäivänä yläkoululla, lukiolla ja ammattiopistossa. Saa paljon kamuja, kaupungin päättäjät kuuntelevat ajatuksiamme ja ideoitamme. Saamme pienen palkkion, pääsee edistämään nuorten asioita. Kaikki kasvaa, lapset varttuu, virheistä oppii ja kokemus karttuu. Kaikki kasvaa, lapset varttuu, virheistä oppii ja kokemus karttuu. Arvostelevia ilmeitä, jotka tuottaa tuskaa, tuleeks uskaa mitä sanois epäluottamusta, miten Jossa äänestää Nivalan nuoret. Äänestyspisteet ovat Voit lopettaa, kiitos. This is Jaakko.